Moi! Onpa hauska, kun tuli. Meillä käykin harvemmin öisin vieraita. Tänään mulla on matkassa toimistoapuri Lilli. Mennään! Jaaha, täällähän taisi ollakin leffailta. Asukkaiden kanssa meillä on monenlaista toimintaa pitkin viikkoa. Ja asukkaat ovat myös itse mukana suunnittelemassa toimintaa. Kerätäänpä lelut. Ai, sä olit silmannut jo. Meillä on täällä semmonen sanaton sopimus, että seuraavalle vuorolle ladataan aina kahvinkeitin valmiiksi. Senioreiden suosikki on perinteinen pullo. Nää oli niin hyviä, että mä otan vielä toisen. Ja tää peili on vähän niin kuin meidän työntekijöiden oma some. Pidetään henkeä yllä pienillä teoilla. Meillä töissä jokainen saa toteuttaa omia intohimojaan, niin asukkaat kuin työntekijätkin. Mulla se on tää tanssi. Pitää löytää oma groovi. Mikä on sun juttu? No, mitä tykkäät? Kyllä, tää on hyväksi haukuttu. Tää talo tarjoaa upeita työmahdollisuuksia. Tuu mulle työkaveriksi.